Ahaa, tässä pääsee alaspäin. Mutta ei mennä ihan vielä. Tai kurkistetaan. Pakko kurkistaa. Täällä kävelee ainakin. Aha. No joo. Jätetään siihen jotain. Se ei tehnyt mitään. Oikein. Näytä siltä, että pääsit tuonne. Miten mitä kummaa? Pitäisi jättää jotain painavaa sitten. No ei. No, mietitään sitä myöhemmin. Täällä oli ainakin se, vielä vähän jäi tutkimatta sitä. Yhtä paikkaa täällä. Missä nyt ollaan? Joo, täällä. Oho. Joo. Käydään vielä täällä. Mennään tänne. Ai jaa, se vaan. Se toi vaan siihen. Mennäänpäs joo tänne suuntaan. Bootsit. Oho. Kellä ei oo kenkiä tuolla. No jaa. Oho. Se oli heti odottamassa semmonen. Tää on eri paikka. Otti kepiinkin vielä. Joo. Aha, hetkinen, olikos tossa? Joo. Siinä oli nappi. Ja siinäkin, tääkin on eri paikka. No. Tehdään vielä vähän tuosta. Ja mitäs mä tein? Käydään tuosta, otetaan tuon sormus talteen. Ai, punainen tällä kertaa. Enpä tiedä mitä se teki. Joo, tää on tämmönen. Tää on tuo kiviikin tosta. Missäs mie nyt? Noniin, tänne. Okei. Se vei siihen, mutta katsotaan myöskin tämä suunta. Lisää lintumiehiä. Oi kun rätisee. Se ei edes osu.
se tuli vaan tähän. Joo. No, hyvä. Nyt tuli rauha sai tasan. Katsotaanpas. Your light wounds. Yksi lisää. Taas tämmönen create food. Yksi. Ei vieläkään nelosta sun taikoja. Voi, voi. No. Joo, levätään kohta, mutta ensin mennään turvaan. Luulisin, että nyt ainut reitti edetä on mennä sen portin luo yläkerrassa. Tänne. Ja sit pistetään siihen se. Medaljonki. Ei tuonne vaan. Tänne. Joo, täällä. Oikeastaan mä luulen, että me voidaan jättää tähän vähän turhia tavaroita. Mitä tuohon? Onkin näitä. No jaa. Ja ensin levätään. Noin. Joo, ja sitten katsotaanpas mitä se create food teki. Joo, kaikille ruoka tänne. Kiva. No mut me ei tarvita kyllä sitä ihan heti uudestaan, niin otetaan tommonen clear ja prayer. Noin. Ja sit. Tallensin, koska me ei ole vielä. Joo. No, sitten vaan mennään tuonne. Ai näin se toimi, joo. Oi, nyt on erinäköistä. Ai, tää on tämmönen. Keskushuone. Ahaa. Mikäs se siinä on? No joo, tää on nyt sitten sen näköistä, että kohta saadaan kimppuun. Kivi, onpas kummallisen näköinen kivi. Niin kohta saadaan kimppumme niitä mustia haltioita. Mutta aika sauva. Se tekisi mieli kyllä ottaa käyttöön. No. Tuonne ei varmaankaan päästä. Aika varma. No niin joo. Se olikin varmaan niin, että yksi portti kulkee vaan suuntaansa yhdellä esineellä. Tuosta me tultiin sillä amuletin muotoisella pömpylällä. Ja voitais kokeilla tota sauvan muotoista juttua. Ei, täällä ei oo sellaista. Ei oo. Joten tämä on ainut, mihin voidaan mennä. Joo.
kuuluu jotain ihme ääniä. Ei kuulosta hyvältä. Siis aivan kumma ääntä. Draw boots. No, otetaan ne. En tiedä mitä tekevät. Joo, tässä on vain yksi portti. Mennään tänne vaikka ensin. Kuulostaa siltä, että on enemmänkin porukkaa tuolla. Oi, mitähän tähän teki. No, siihen on astuttu. Siinä on joku luukku, mutta enemmänkin luukkuja. Hall of Thieves. Kuulostaa hyvältä. You forgot something. Unohdinko me jotain? Pitääpäs laittaa jotain tuohon. Ne on vaikka näitä tikareita. Nyt tuo avain, kun sillä ei tee mitään. Mikäs? No joo. Olipa. Ei tehnyt mitään. On kumma ääni. Joo. No, tuonne ei pääse. Joten mennään sitten tänne. Joku narskuttelee kovasti. Ei näistä saa mitään auki. Ei saa, ei. Hei! Hei, hei, hei! Siinä on salaseinä. Chainmail. Tää on vähän, voi olla vähän parempikin chainmail. Katsotaan. Tai sitten ei. Saadaan tolle. Tuommoinen vähän parempi. No joo. Aha, siinäkin on salaseinä. Joo. Invisibility. Ja se ovi ei aukea. Ei täällä voi tehdä kyllä mitään sitten. Paitsi. En kyllä oikein tiedä mikä juttu tää on. No, mietitään sitä myöhemmin. Mennään takaisin tuolla portilla. Missä se nyt oli?